5 ihmistä, joita sinun tulisi välttää vanhuudessa, jopa perheenjäseniä. Kun ikäännymme, elämä muuttuu vähemmän kiireiseksi saavuttamiseksi ja enemmän rauhallisten hetkien, yhteyden ja itsestä huolehtimisen vaalimiseksi. Erityisesti 65-vuotiaille ja sitä vanhemmille seniorille emotionaalisen hyvinvoinnin ylläpitäminen on elintärkeää. Yksi syvällisimmistä tavoista suojella hyvinvointiasi on harkita tarkasti, millaisia ihmisiä päästät elämääsi. Valitettavasti kaikki eivät tuo lisäarvoa kultaisiin vuosiisi, jotkut voivat jopa viedä sitä pois. Tässä on 5 ihmistyyppiä, joita sinun tulisi välttää vanhuudessa, vaikka he olisivat perheenjäseniä. Rauhasi suojeleminen ei ole itsekästä, se on välttämätön rakkauden teko itseäsi kohtaan. Jos pidit tästä videosta, anna sille pökky ylös. Äläkä unohda tilata kanavaa ja kytkeä ilmoituksia päälle, jotta et koskaan missaa päivityksiä. Etsiminen manipuloija. Kun ikäännymme, rauhan ja emotionaalisen tasapainon arvo on mittaamaton. Manipuloijat, jotka usein piiloutuvat avun tai kiintymyksen tarpeen taakse, voivat kuitenkin häiritä tätä rauhaa. Heidän toimintansa ei välttämättä aina näytä aluksi haitalliselta, itse asiassa he saattavat vaikuttaa nojaavan sinun oidon tarpeen vuoksi. He osaavat vedota hoivaaviin vaistoihisi, erityisesti jos olet ollut muiden tukipilari koko elämäsi ajan. Ajan myötä heidän riippuvuutensa voi kuitenkin muuttua myrkylliseksi, jättäen sinut uupuneeksi ja emotionaalisesti tyhjäksi. Kuvittele tämä. Nautit hiljaisesta iltapäivästä, seivailet kahvia ja kohdit hyvin eletyn elämän kauneutta. Sitten puhelin soi. Se on sukulainen tai ystävä, joka tarvitsee vain yhden palveluksen lisää, ehkä kidin, lainan tai asian, jonka he voisivat hoitaa itse. Aluksi suostut, koska ajattelet sen olevan pieni uhraus. Mutta kun kiinnyt kasaantuvat, huomaat kaavan, he soittavat vain, kun tarvitsevat jotain. Vielä pahempaa, he vihjailevat hienovaraisesti, että jos et auta, olet itsekäs tai laiminlyöt velvollisuutesi. Tämä on manipuloijan tunnusmerkki. Heidän kykynsä käyttää syyllisyyttä aseena, muuttaen ystävällisyytesi velvollisuudeksi. He kehystävät tarpeensa hätätilanteeksi, mikä tekee ei-sanan sanomisesta vaikeaa ilman, että tunnet epäonnistuneesi heidän silmissään. Ajan myötä tämä dynamiikka nakertaa vapauttasi ja itsenäisyyttäsi. Sen sijaan, että nauttisit eläkepäivistäsi, huomaat olevasi painettu emotionaalisen tiin taakseen, kun ylläpidät suhdetta, joka tuntuu yhä yksipuolisemmalta. Tämän kaavan tunnistaminen on ratkaisevaa. Manipuloijat luottavat usein siihen, että epäröit kohdata heitä, koska arvostat harmoniaa etkä halua loukata heidän tunteitaan. On kuitenkin tärkeää muistaa, että ei-sanan sanominen ei ole julmuutta, se on itsesi suojelemista. Aikasi, energiasi ja emotionaalinen hyvinvointisi ovat arvokkaita hyödykkeitä, ja ne ansaitsevat suojelun. Rajat ovat vastalääke manipuloinnille. Kun alat asettaa selkeitä rajoja sille, mitä teit ja mitä et tee, ota takaisin elämäsi hallinnan. Esimerkiksi, jos joku pyytää toistuvasti palveluksia, harkitse vastaamista näin, olen pahoillani, mutta en voi auttaa tällä kertaa. Sinun ei tarvitse selittää tai perustella päätöstäsi, rajasi ovat päteviä yksinkertaisesti siksi, että ne suojelevat rauhaasi. On myös hyödyllistä pohtia suhteen luonnetta. Kysy itseltäsi, rikastuttaako tämä ihminen elämääni, vai ottaako hän enemmän kuin antaa? Todelliset suhteet perustuvat molemminpuoliseen kunnioitukseen ja huolenpitoon, eivät velvollisuuteen. Jos jonkun läsnäolo jättää sinut jatkuvasti uupuneeksi tai katkeraksi, vai olla aika arvioida uudelleen hänen rooliaan elämässäsi. Kun navigoit tässä elämänvaiheessa, päästä irti pelosta, että petät muita. Ystävällisyytesi on lahja, ei resurssi,
jota voidaan hyväksikäyttää. Ympäröimällä itsesi ihmisille, jotka kunnioittavat ja arvostavat sinua, luot ympäristön, jossa kultaiset vuotesi voivat todella loistaa. Ei sanan sanominen manipuloisijalle on kyllä sanan sanomista omalle hyvinvoinnillesi, ja se on päätös, joka on jokaisen kerran arvoinen. Toinen itsekeskeinen narsisti. Elämän myöhemmät vuodet on tarkoitettu tohdinnalle, yhteydelle ja merkitykselliselle ihmissuhteelle. Kaikki yhteydet eivät kuitenkaan ravitse sielua. Jotkut ihmiset vaikuttavat kykenemättömiltä näkemään itsensä ulkopuolelle, utpuutuneena omiin tarpeisiinsa, toiveisiinsa ja saavutuksiinsa. Nämä itsekeskeiset yksilöt, joita usein kutsutaan narsisteiksi, voivat viedä ilon ja molemminpuolisen kunnioituksen suhteesta, jättäen sinut tuntemaan itsesi näkymättömäksi ja aliarvostetuksi. Kuvittele istuvasi alas perheenjäsenen tai ystävän kanssa jakamaan tarina menneisyydestäsi, muisto, joka tuo yhä hymyn kasvoillesi. Kun aloitat puhumisen, he keskeyttävät ja ohjaavat keskustelun omiin kokemuksiinsa. Yrität uudelleen, toivoen jakavasi merkityksellisen hetken, mutta jälleen kerran he siirtävät fokuksen takaisin itseensä. Ajan myötä huomaat kaavan. He hallitsevat jokaista keskustelua, jokaista vuorovaikutusta, muuttaen sen, minkä pitäisi olla vaihto, yksilöesitykseksi. Narsistit ovat tämän dynamiikan mestareita. He janoavat huomiota ja hyväksyntää, usein ympärilleen olevisen kustannuksella. He eivät välttämättä tee sitä pahantahtoisesti, itse asiassa he eivät ehkä edes tajua, miten heidän käytöksensä vaikuttaa muihin. Tulos on kuitenkin sama. Heidän läsnäolonsa tuntuu raskaalta, ja äänesi tuntuu katoavan heidän varjonsa. Seniorille tällainen suhde voi olla erityisen tuskallinen. Olet elänyt elämän täynnä rikkaita kokemuksia, ja ansaitset jakaa tarinasi, viisautesi ja tunteesi ihmisten kanssa, jotka todella kuuntelevat ja välittävät. Narsisti tarjoaa kuitenkin vain vähän tilaa tällaiselle yhteydelle. Sen sijaan he asettavat oman narratiivinsa etusijalle, jättäen sinut tuntemaan, että läsnäolosi on vain toista heidän elämälleen. Tämän käytöksen tunnistaminen on etsiminen askel emotionaalisen hyvinvointisi suojelemiseksi. Narsistit käyttävät usein viehätysvoimaa ja karismaa vetääkseen ihmisiä puoleensa, mikä tekee heidän itsekeskeisten taipumustensa huomiota jättämisestä helppoa aluksi. Ajan myötä heidän kyvyttömyytensä tarjota empatiaa tai eitoa tukea tulee kuitenkin selväksi. He saattavat hylätä saavutuksesi, vähätellä kamppailujasi tai jättää tarpeesi huomiota kokonaan samalla kun odottavat, että juhlit ja palvelet heidän tarpeitaan. Avain itsekeskeisten yksilöiden kanssa navigoimiseen on rajojen asettaminen. Tämä ei tarkoita heidän täydellistä sulkemista pois elämästäsi, vaikka joissakin tapauksissa se voi olla tarpeen, vaan heidän mahdollisuuksiensa rajoittamista hallita aikaasi ja energiaasi. Esimerkiksi, jos narsisti ohjaa keskusteluja jatkuvasti itseensä, yritä ohjata niitä lempeästi takaisin. Haluaisin lopettaa sen, mitä olin sanomassa. Jos he hylkäävät tunteesi, väitä näkökulmasi rauhallisesti. Kuulen, mitä sanot, mutta tämä hetki on minulle tärkeä. On myös ratkaisevaa muistaa, että heidän käytöksensä ei heijasta arvoasi. Narsisteilla on usein puute kyvyssä nähdä muita aidosti, mutta se ei vähennä sitä, mitä sinä tuot poteen. Ympäröi itsesi ihmisille, jotka kohottavat ja juhlivat sinua, ystäville, perheenjäsenille tai yhteisön jäsenille, jotka ovat aidosti kiinnostuneita ajatuksistasi ja kokemuksistasi. Nämä ovat suhteita, jotka ravitsevat sieluasi ja tekevät kultaisista vuosistasi todella kultaisia. Narsistin miellyttämisen tarpeista luopuminen voi olla vapauttavaa. Se antaa sinun keskittyä suhteisiin, joilla on väliä sellaisiin, joissa kunnioitus,
empatia ja molemminpuolinen huolenpito ovat jokaisen vuorovaikutuksen ytimessä. Elämä on liian arvokasta, erityisesti tässä vaiheessa, tuhlattavaksi yksipuolisiin yhteyksiin. Priorisoimalla ne, jotka näkevät ja arvostavat sinut sellaisena kuin olet, luot tukiverkoston, joka heijastaa matkasi rikkautta ja kauneutta. Näissä selkeiden hetkissä muista, tarinasi ovat tärkeitä, tunteisi ovat tärkeitä, ja sinä olet tärkeä. Älä anna kenenkään edes kaikkein itsekeskeisimmän ihmisen himmentää tätä totuutta. Arvostamalla itseesi asetat standardin sille, miten muiden tulisi kohdella sinua, ja se on hyvin eletyn elämän perusta. 3. Kristiik. Elämän myöhemmissä luvuissa yksi arvokkaimmista aarteista on vapaus elää autenttisesti, omaksuen sen, kuka olet ja mitä olet saavuttanut. Kriitikot ne, jotka jatkuvasti löytävät vikoja muista, voivat kuitenkin ryystää tämän vapauden, kylväen epäilyksen ja negatiivisuuden sieveniä. Nämä yksilöt viihtyvät osoittaessaan puutteita, usein avuliaisuuden verhon alla, mutta heidän sanansa voivat satuttaa syvästi, heikentäen itsetuntoa ja luoden riittämättömyyden tunnetta. Kriitikot ilmestyvät monissa muodoissa. Se voi olla ystävä, joka kommentas aina ulkonäköäsi, perheenjäsen, joka kyseenalaistaa päätöksesi, tai naapuri, joka ei voi vastustaa huomauttamasta, mitä voisit tehdä taremmin. Heidän kritiikkinsä saattavat tuntua teiltä yksittäisenä huomautus vaatevalinnastasi, kommentti siitä, miten vietät aikaasi, mutta ajan myötä ne kasaantuvat, luoden jatkuvan arvostelun ilmapiirin. Mikä tekee heidän sanoistaan erityisen vahingollisia, on se, että ne heijastavat usein heidän omia epävarmuuksiaan, eivätkä mitään todellisia vikoja sinussa. Kriitikot projisoivat turhautumisiaan ja telkojaan muihin, löytäen tyydytystä osoittamalla, mikä on vialla, välttääkseen omisen epätäydellisyyksinsä kohtaamista. Tämä tieto ei kuitenkaan aina tehmennä sanojen pistosta. Elämän täynnä kovaa työtä, rakkautta ja sinnikkyyttä jälkeen kukaan ei ansaitse tuntea, että he jäävät vajaiksi. On tärkeää tunnistaa, että muiden mielipiteet eivät määritä sinua. Kristikon ääni, oli se kuinka sinnikäs tahansa, on vain ääni. Sen ei tarvitse olla totuus, eikä sen tarvitse muovata tapaasi nähdä itsesi. Olet kokenut voittoja ja haasteita, iloja ja menetyksiä, ja nämä kokemukset ovat tehneet sinusta sen, kuka olet. Sitä kukaan ei voi himmentää. Kriitikoiden kanssa toimiminen vaatii yhtä voimauttavimmista askeleista, heidän sanojensa suodattamista. Kaikki palaute ei ansaitse huomiotasi. Kysy itseltäsi, onko tämä kritiikki rakentavaa? Tuleeko se huolenpidosta ja kunnioituksesta? Jos vastaus on ei, anna sen mennä. Heidän negatiivisuutensa ei ole sinun taakkasi. Esimerkiksi, jos joku kritisoi jatkuvasti valintojasi, olita kyse siitä miten vietät eläkepäiviäsi tai mistä harrastuksista nautit, voit vastata rauhallisella itsevarmuudella. Arvostan huolta, mutta olen tyytyväinen siihen, miten elän elämäni. Tämä yksinkertainen lause vahvistaa itsenäisyyttäsi samalla asettaen hienovaraisen rajan. Toinen voimakas työkalu on keskustelun painopisteen siirtäminen. Kriitikot viihtyvät usein negatiivisuudessa, joten dialogin ohjaaminen positiiviseen voi neutraloida heidän vaikutuksensa. Jos perheenjäsen osoittaa, mitä he pitävät virheenä, voit vastata, se on yksi näkökulma, mutta olen ylpeä siitä, mitä olen saavuttanut. Ohjaamalla keskustelua vahvuuksiisi muistutat sekä heitä että itseäsi arvostasi. Ympäröi itsesi tukevilla ihmisillä, jotka juhlivat saavutuksiasi ja kohottavat henkeäsi. Nämä ovat yhteyksiä, jotka muistuttavat sinua arvostasi ja auttavat voimentamaan kritiikin ääniä. Olita kyseessä ystävä, joka jakaa harrastuksesi, kaikallisen yhteisökeskuksen ryhmä tai luotettu uskottu,
Nämä positiiviset vaikutteet ovat kuin auringonvalo, joka murtautuu pilvien läpi. Ne tekevät kaikesta kirkkaampaa. Muista, kriitikoilla ei ole valtaa sinuun, ellet anna sitä heille. Heidän mielipiteensä ovat vain mielipiteitä, ne eivät meritä arvoasi, saavutuksiasi tai onneasi. Olet ansainnut oikeuden elää ilman heidän tuomionsa painoa, omaksuen rakentamasi elämän ylpeydellä ja ilolla. Kun kohdit matkaasi, pidä kiinni tästä totuudesta, sinä riität. Olet aina riittänyt. Mikään kriitikko, oli hän kuinka äänekäs tai sinikäs tahansa, ei voi viedä sitä sinulta. Päästämällä irti heidän negatiivisuudestaan ja keskittymällä oman tarinasi koonouteen vapautat itsesi elämään itsevarmuudella ja rauhalla, jotka ansaitset. 4. Vastuuton. Kultaisina vuosina, kun menneiden vastuiden paino alkaa keventyä, viimeinen asia, jota tarvitset, on kantaa niiden taakkaa, jotka kieltäytyvät kantamasta omaansa. Vastuuttomat yksilöt, olita kyseessä perheenjäsenet, ystävät tai tuttavat, vetävät sinut kaaokseensa, jättäen sinut emotionaalisesti ja jopa taloudellisesti uupuneeksi. Heidän vastuunpakoilunsa voi muuttua loputtomaksi turhautumisen lähteeksi, häiriten rauhaa ja tasapainoa, joita olet niin kovasti tavoitellut. Kuvittele tämä. Perheenjäsen löytää itsensä jatkuvasti ongelmista. Oli kyse sitten taloudellisista vaikeuksista, huonoista päätöksistä tai henkilökohtaisista konflikteista. Kerta toisensa jälkeen he tulevat luoksesi pyytämään apua, odottaen sinun pelastavan heidät tai tarjoavan ratkaisun. He lupaavat muutosta, vakuuttaen, että tämä on viimeinen kerta, mutta kierto toistuu, jättäen sinut uupuneeksi ja tohtimaan. Auttaako tukesi vai mahdollistaako se heidän käyttäytymistään? Vastuuttomuus ei ole vain velvollisuuksien laiminlyömistä, se on omien tekojensa seurausten siirtämistä muulle. Nämä yksilöt luottavat usein hyväntahtoisuuteesi ja anteliaisuuteesi, tietäen, että sinulla on kiltti sydän. He saattavat vedota velvollisuuden tuntoasi, erityisesti jos he ovat nuorempia sukulaisia tai niitä, joista olet huolehtinut menneisyydessä. Ajan myötä heidän riippuvuutensa voi kuitenkin tuntua hyväksikäytöltä, jättäen sinut kantamaan taakkaa, joka ei kuulu sinulle. On tärkeää ymmärtää, että vaikka myötätunto ja ystävällisyys ovat hyviä, niiden on oltava tasapainossa itsetunnon ja harkinnan kanssa. Joku, joka kieltäytyy ottamasta vastuuta teoistaan, ei vain kuluta energiaasi, se myös estää heitä optimasta ja kasvamasta. Vastuullisuus on taito, joka kehittyy vain, kun ihminen saa kohdata valintojensa seuraukset. Pelastamalla heidät jatkuvasti estät heitä kypsymästä ja ottamasta odia omasta elämästään. Rajan asettaminen vastuuttomien yksilöiden kanssa ei ole julmuutta, se on rakkauden teko sekä itseäsi että heitä kohtaan. Aloita tunnistamalla omat rajasi ja ymmärtämällä, että et ole velvollinen ratkaisemaan ongelmia, jotka eivät ole sinun. Jos joku pyytää toistuvasti taloudellista apua, harkitse vastaamista. Olen pahoillani, mutta en voi auttaa tässä asiassa. Ehkä voit tutkia muita vaihtoehtoja. Tämä vastaus ei ainoastaan suojele resurssiasi, vaan myös kannustaa heitä ottamaan vastuun tilanteestaan. On yhtä tärkeää vastustaa syyllisyyden tunnetta, kun sanot ei. Vastuuttomat ihmiset käyttävät usein syyllisyyttä taktiikkana, vihjaten, että kieltäytymisesi auttaa tarkoittaa, ettet välitä. Totuus on kuitenkin, että välittämisesi voi ilmetä muilla, terveemmillä tavoilla tarjoamalla neuvoja, emotionaalista tukea tai olemalla läsnä ottamatta heidän taakkojaan harteillesi. Roolisi ei ole korjata heidän elämäänsä, vaan ohjata heitä löytämään omat ratkaisunsa. Kun navigoit näissä suhteissa, muista priorisoida oma hyvinvointisi. Kultaiset vuotesi ovat aikaa ilolle, tutkimiselle ja itsestä huolehtimiselle, ei muiden valintojen painon kantamiselle. Ympäröi itsesi ihmisille,
jotka kunnioittavat rajojasi ja arvostavat tukeasi. Terveet suhteet perustuvat molemminpuoliseen kunnioitukseen ja ymmärrykseen, eivät yksipuoliseen riippuvuuteen. Kohdi elämäsi ja oppimiasi läksyjä. Olet kohdannut haasteita, tehnyt uhrauksia ja voittanut esteitä päästäksesi tähän vaiheeseen. Älä anna muiden vastuuttomuuden varjostaa ansaitsemaasi rouvaa. Asettamalla selkeät rajat ja keskittymällä omiin tarpeisiisi luot tilan, jossa sekä sinä että ympärilläsi olevat voivat kukoistaa. Päästäminen irti muiden pelastamisen tarteista ei ole itsekästä, se on tunnustus arvostasi ja aikasi arvosta. Omaksu tämä totuus, et ole vastuussa kaiken korjaamisesta. Astumalla taaksepäin annat vastuuttomille mahdollisuuden nousta esiin ja samalla lunasta takaisin rauhasi, energiasi ja ilosi. 5. Kiittämätön. Kun ikäännymme, yksi elämän suurimmista iloista on antaminen, oli kyseessä sitten aikamme, viisautemme tai vuosikymmenten aikana vaalimamme ratkaus. On syvää tyydytystä siinä, että tietää konnistelujemme ja uhrauksiemme tarantaneen jonkun elämää. Mikään ei kuitenkaan satuta yhtä paljon kuin kiittämättömyyden kylmä hiljaisuus. Kun ystävällisyytesi jää huomaamatta tai sitä kritisoidaan, se voi jättää sinut tuntemaan itsesi aliarvostetuksi, lannistuneeksi ja jopa kyseenalaistamaan omalarvosi. Kiittämättömillä ihmisillä on tapa vähentää antamisen iloa. Kuvittele viettäväsi tuntia valmistaen juhlapäivällistä terheellesi, kaataen rakkautesi jokaiseen ruokaan, vain kuullaksesi jonkun valittavan ruoasta tai huomioitavan, että se ei ollut entisensä kaltainen. Tai ehkä olet mennyt pois tieltäsi auttaaksesi ystävää, järjestänyt päiväsi uudelleen heidän tarpeidensa vuoksi, vain kohdataksesi välinpitämättömyyttä, ikään kuin konnistelusi olisi vain odotettu, ei arvostettu. Mikä tekee kiittämättömyydestä niin tuskallista, ei ole pelkästään tunnustuksen puute, se on viesti, jonka se lähettää. Se kertoo, että aikaasi, energiaasi ja huolentitoasi ei arvosteta. Ajan myötä tämä arvostuksen puute voi painaa sydäntäsi raskaasti, muuttaen sen, minkä pitäisi olla iltsia yhteyden hetkiä, tusinakallisiksi muistutuksiksi siitä, että sinut otetaan itsestäänselvyytenä. Mutta tässä on tärkeä totuus, muiden kiittämättömyys ei heijasta arvoasi. Heidän kyvyttömyytensä tunnistaa ponnistelujasi puhuu heidän omista puutteistaan, ei siitä, mitä sinä tarjoat. Ansaitset olla ympäröity ihmisille, jotka näkevät ja vaalivat rakkautta ja anteliaisuutta, jota tuot maailmaan. Kiittämättömien yksilöiden kanssa toimiminen vaatii sekä itsetietoisuutta että rohkeutta. Aloita tunnustamalla omat tunteesi, anna itsellesi luta tunnistaa satutusina ja turhautuminen sen sijaan, että harjaisit ne sivuun. On okei tuntea pettymystä, kun joku ei arvosta sinua. Nämä tunteet ovat päteviä. Vielä tärkeämpää on kuitenkin se, miten päätät vastata. Yksi voimakas askel on arvioida uudelleen suhteet, joissa kiittämättömyys on toistuva teema. Kysy itseltäsi, lisääkö tämä ihminen arvoa elämääni? Kunnioittaako hän sitä, mitä tein hänen hyväkseen? Jos vastaus on ei, vai olla aikaa asettaa rajoja. Se ei välttämättä tarkoita heidän täydellistä sulkemista pois elämästäsi, mutta se tarkoittaa sen rajoittamista, kuinka paljon aikaasi ja energiaasi olet valmis antamaan. Esimerkiksi, jos perheenjäsen ei jatkuvasti arvosta konnistelujasi, harkitse vetäytymistä. Sen sijaan, että menisit pois tieltäsi mukautuaksesi heidän tarpeisiinsa, keskity siihen, mikä tuo sinulle iloa ja täyttymystä. Jos he kyseenalaistavat muutoksesi kehityksessä, voit selittää rauhallisesti. Huomasin, että minun täytyy keskittyä siihen, mikä tekee minut onnelliseksi. Toivon, että ymmärrät. Tämä ei ole heidän rankaisemista, se on itsesi suojelemista. Toinen olennainen keitentö on ohjata energiasi niille,
jotka todella arvostavat sinua. Viitä oikeaa ystävien, naapureiden tai yhteisön jäsenten kanssa, jotka vastaavat ystävällisyytesi kiitollisuudella ja lämmöllä. Nämä ovat ihmisiä, jotka kohottavat henkeäsi ja muistuttavat sinua antamisen kauneudesta. Veiden arvostuksensa ravitsee sieluasi, tehden jokaisen ystävällisen teon tuntumaan arvokkaalta. On myös hyödyllistä pohtia, miksi annat ylipäätään. Aito anteliaisuus ei tule tunnustuksen tarpeesta, se tulee rakkauden ja huolenpidon paikasta. Keskittymällä antamisen tuomaan iloon sen sijaan, että keskittyisit saamaasi vastaukseen, voit löytää rauhan jopa kiittämättömyyden edessä. Tämä ei kuitenkaan tarkoita epäkunnioituksen tai hyväksikäytön siitämistä. Ystävällisuutesi on lahja, ei oikeus, ja sitä tulisi kohdella sellaisena. Kun liikut eteenpäin, muista juhlia omia tonnistelujasi. Ota hetki tunnustaaksesi rakkaus, huolenpito ja ajatus, jotka laitat kaikkeen, mitä teet. Olita muiden tunnustusta tai ei, nämä ystävälliset teot heijastavat sisälläsi olevaa voimaa ja kauneutta. Arvostamalla itseäsi ja tanostasi asetat standardin sille, miten muiden tulisi kohdella sinua. Kiittämättömyys voi satuttaa, mutta se ei määritä sinua. Sinut määrittelee rakkaus, jota annat, elämät, joita olet koskettanut, ja ystävällisyyden perintö, jonka jätät jälkeesi. Valitsemalla keskittyä niihin, jotka arvostavat sinua, ja asettamalla rajoja niille, jotka eivät arvosta, lunastat ilosi takaisin ja varmistat, että kultaiset vuotesi ovat täynnä ansaitsemasi kunnioitusta ja arvostusta. Rauhasi suojeleminen lahja, jonka olet velkaa itsellesi. Kun kuljemme elämän myöhempien vuosien läpi, prioriteettimme muuttuvat. Etsimme rauhaa, yhteyttä ja täyttymystä, arvostaen hetkiä ja suhteita, joilla on todella väliä. Emotionaalisen hyvinvointisi suojeleminen ei ole vain tärkeää, se on välttämätöntä. Ihmiset, joilla imparoit itsesi, voivat joko kohottaa henkiäsi tai painaa sinua alas, ja sen tietäminen, kuka kuuluu elämääsi, on viisauden ja itsearvon teko. Välttäminen myrkyllisiä suhteita, olivatpa ne sitten leimattuja manipuloinnilla, itsekeskeisyydellä, kritiikillä, vastuuttomuudella tai kiittämättömyydellä, ei ole itsekkyyttä. Se on itse rakkauden ilmaus. Asettamalla selkeät rajat annat itsellesi vapauden omaksua ilo ja tavoitella suhteita, jotka tuovat aitoa lemtiä ja vastavuoroisuutta elämääsi. Olet viettänyt vuosikymmeniä hoivaten, tukien ja huolehtien muista. Nyt on aika tarjota samaa huolenpitoa ja rakkautta itsellesi. Kohdi elämääsi ja oppimiasi läksyjä. Olet selvinnyt haasteista, juhlinut voittoja ja kerännyt elämän täynnä viisautta. Nämä kokemukset ovat muovanneet sinusta sen merkittävän ihmisen, joka olet tänään. Älä anna muiden negatiivisuuden varjostaa matkasi kauneutta. Valitse sen sijaan täyttää jäljellä olevat vuotesi suhteilla, jotka kunnioittavat arvoasi ja rajojasi. Kultaiset vuotesi ovat lahja aika vaalia sitä, mikä merkitsee eniten, olipa se sitten perheen rakkaus, ystävien seuraa tai hiljaiset tyytyväisyyden hetket. Päästä irti tarpeista korjata tai mukautua niiden tarpeisiin, jotka kuluttavat sinua. Omaksu ihmiset ja kokemukset, jotka kohottavat sinua. Elämä on liian arvokasta tuhlattavaksi suhteisiin, jotka eivät ravitse sieluasi. Muista, onnesi on sinun vastuullasi, ja pohjasi on perintösi. Valitsemalla viisaasti, kenet päästät elämääsi, luot rakkauden, kunnioituksen ja täyttymyksen kyhäkön tilan, jossa voit todella kukoistaa ja nauttia jokaisesta kauniin matkasi hetkestä, joka on sinun elettäväksi. Nämä oppitunnit on tarkoitettu inspiroimaan sinua elämään teisillä ja autenttisesti. Haluaisin kuulla sinusta. Ota hetki kohtiaksesi ja jo yksi asia,
jonka olet oppinut ja aiot soveltaa omassa elämässäsi. Tuetaan toisiamme tällä matkalla kohti näiden totuuksien omaksumista. Jos pidit tästä videosta, jätä kommentti numerolla 1. Jos et, voit vapaasti kommentoida numerolla 0. Palautteesi merkitsee meille paljon. Älä unohda tykätä, jakaa ja tilata YouTube-kanavaamme saadaksesi lisää tällaista sisältöä. Kiitos katsomisesta, ja tässä on elämää omilla ehdoillasi.